kyllä mä täällä niinku talvellakin välillä koiran kaatun kävelen ja ole silleen, että jää olisi vaan kesä. Ja mä en usko, että mä ainut, joka tulee tänne vaan hiplaille kopareita ja ole silleen, että... Se on ihan yksilitteistä, että aina skeittajat tuo kulttuurin, sit siitä tämä vallitseva markkinatalous näkee paikan ja tulee ja nauttii niistä hedelmistä, nostaa vuokrahintoja, nostaa tonttien neliöhintoja, asuntojen neliöhintoja, kaikkea. Se nähdään niin kapeena vaan se ajattelu sieltä, että se on helppo tulla rahalla ja ottaa, mutta kun se on rahatta tehty, niin taas kulttuuri poljetaan, jos tämä puretaan. Ei se reilu ole. Herätä millään, kun väsyttää. Sitten kun isot pyörät pyörii, niin sitten mehän ollaan ihan pikkutekijöitä, että eihän meillä ole minkäänlaista niin NS-rahallista arvoa, että vaikea niitä on semmoisia hommia mitata. Sitten kun laitetaan kerrosneliöitä ja kerrostalon vuokria ja verotuloja ja muita, niin kyllä ei se kaupungin hommissa hirveästi tarvitse miettiä, että mikä niillä painaa siinä sitten. Se on se ikävä totuus sitten. Miettisi jotain, minkä hintainen tämä työtunteja paljon tänne on käytetty, niin ehkä se on jollekin päättäjälle se sitten, että helvetti, että toihan on niin kallis, että ei tota voi purkaa. Että miettisi kaikilta niin kuin kanteilta, että miten arvokas tämä on, ihan millä mittarilla vaan. Että miten uniikki tämä on ja miten paljon tähän on käytetty aikaa ja miten hyvä mesta tämä on viettää aikaa. Erittäin korkea kulttuurihistoriallinen arvo helsinkiläisessä katukuvassa. Miksi tähän pitäisi tulla mitään muuta tilalle? Kenen mittapuu on se, mikä niin kuin määrää sen, että vaikka joku vitsin tapahtumakeskus, mikä on tehty yksityisellä rahalla, että miten se on niin kuin tärkeämpi kuin tämä? Ja sehän on suljettu muutenkin, siinä on seinät ympärillä, tässä ei ole. Tännehän mä voin vaan tulla. Betonin buumi alkoi tulee Pontuksen skedeleffojen Searching Miraculous, olisiko varmaan ollut. Niin jengi innostui vähän, siinä näytetään siinä leffassa, että miten sekoitetaan betonia ja miten sitä tehdään silleen nopeasti. Niin silleen, että jengi siitä varmaan innostui, että ei vitsi, toihan on mahdollista. No, tämä Suvilahti Dyn historia oikeastaan juontaa tuonne Kallioon.
Helsingin kallioon ja siellä vammaparkkiin. Me oltiin siellä puuhasteltu betonin parissa ja ylipäätänsä niin kuin skeittikamojen parissa niin jo oikeastaan 2000-luvun alusta. Vaikka meillä oli semmoinen niin kuin suullinen sopimus siitä, että me saadaan pitää se ja oltiin just tekemässä asukaskysely. Kaupunkipurkipaikka ja me tehtiin se kysely loppuun ja mentiin näyttää niille vähän, että ihan muutama ihminen valitti ja palautetta tuli aika paljon, että se oli aika pieni osuus se valittajien osuus. Ja sitten saman tien oikeastaan lähdettiin etsimään sit uutta paikkaa. Täällä mä sitten pyörin jossain täällä Suvilahden kalasataman alueella, niin oikeastaan silloin 2010 syksyllä. Niin... Paukkusen Anssi Rullalautaliitolta kyseli, että onko kiinnostusta alkaa raksaa jotain. Alettiin vaan värkkäämään, ettei me niinku sen kummemmin osata. Toki siinä oli just semmoisia tyyppejä, jotka oli niinku Kotalan Risto, joka oli niinku rakennusmestariksi silloin opiskeli, niin sillä oli vähän jotain hajua, että miten jotain rakennetaan. Teki yhden kaaren ja otti, että tässä varmaan kannattaa tehdä jotain muuta. Ja sitten yritti vaan tehdä paremmin ja paremmin. Tuli käymään ulkomailta tyyppejä jeesaa meitä ja sitten ne opetti, että pidetä näistä liippaa ja tee tällä näin ja tälle kohin. Sitten niinku pikkuhiljaa sitä alkoi oppimaan vähän enemmän. Silleen se niinku alako tosi orgaanisesti. Siinä vaiheessa niinku tavallaan tajus, että okei, et ei tää olekaan nyt se maisema-arkkitehdin luomus. Et täällä on kaiken maailman partasuita ja muita hörhöjä pyörimässä, että niinku tää saa tehdä ja mitä haluaa. Semmosta ensin hutkitaan ja sitten tutkitaan meininkiä. Kuitenkin se koko homma oli silloin. Et niinku. Miettikää, 6-1 on taulu! Siitä on semmoinen pikantti yksityiskohta, että silloin oli Bratislavan jääkiekon maailmanmestaruuskilpailut. Tässä oli kummallinen viba tässä parkin rakentamisessa samaan aikaan, kun MM-meitä käytiin, koska niin kuin mitä enemmän Suomi voitti, niin sen enemmän jengi oli raksaamassa. Iiro muun muassa heitti aina ilmaveivillä hiakkaa tuonne betonimyllyyn. Ja tuolla on tuo meidän kontin seinäso edelleenkin, niin se maailmanmestaruusjuliste. Mitä äijä touhuu? Häh? Kuulu. Tuu kierrä tuo. Siinä on niin helvetisti, niin tämä meni kaikki elokkeraan. Tällaisia paikkoja tarvitaan ehdottomasti. Ei ainoastaan skeittaajille, vaan niin kuin aivan kaikille. Paikkoja, missä ihmiset voi oikeasti toteuttaa itseään. Ja tästä on ollut ihan sairaan paljon iloa monelle ihmiselle. Olen saanut naureskella, että on tää tavallaan silleen kulttuurialuetta, että ei tää ole pelkkä skeittiparkki, että täällä niinku ihmiset käy oikeasti kuvaamassa ne musavideot ja täällä on kuvattu vaikka kuin monta jotain sarjaa ja mitä ikinä skeittikohtauksia johonkin telkkariin tai jotain muuta. Meillä on jotain arvokasta tässä, jotain muutakin kuin pelkkää skeittiarvoa tällä paikalla. Melos! Onks toi jätkäkään tullut saman lennolla kuustaan? Täällä on kaikki saanut toteuttaa itseään, niin on nähnyt sille enemmän semmoista wow-efektiä siinä, että se on niinku ehkä se, mitä se on muuttanut. Et aikaisemmin saattoi just niinku vähän silleen kapeakasvoisemmin katsoa jotain esimerkiksi graffittimaalausta tai jotain ja pitää sitä töhrintänä tai jonain, mutta sitten kun sä näet oikeasti täällä, kun täällä käy oikeasti lahjakkaita taiteilijoita, lahjakkaiskeittajia, lahjakkaita BMX-pyöräilijöitä, kaikki, niin sä näet silleen, että sulla aukeaa väkisiinkin, että kyllähän sä tyhmä olisit, jos ei niinku tää millään tavoin sua muuttaisi. Tää on niin silleen monimuotoinen kulttuurin ihmemaa tai tollanen, että se on mulle ehkä se niin kuin hienoin ja sykähdyttävin asia, mitä täällä on ikinä tapahtunut. Tästä sitä voi katsella ympärillä. Mitä niin kuin tavallaan toitotetaan, että ihmisen tuntisi kuuluvansa
Helsinkiin tai Suomeen tai jonnekin, niin tämähän just on semmoista, mikä saa ihmiset niin kuin juurtumaan jonnekin paikkaan. Ja niin kuin sanoin, että ei sen tarvitse olla skeittaus, että niin kuin ihmiset tekee, että sehän voi olla vaikka frisbee golf rataa, mutta että niin kuin yleensä se on vaan ollut, että skeittarit on semmoisia, jotka niin kuin ottaa se asia omaan käsiin, että kuka ei tee meille mitään, niin sitten me tehdään, on se sitten niistä eurolavoista se joku härveli, niin sitten tehdään semmoinen, että meillä on jotain. Niin ehkä se on kuulunut aina siihen hommaan, että ja antaa niinku just nuorison ja harrastajien vähän itse päättää, että mitä ne on ne mestat ja minkälaisia. Että jäisi vähän tämmöistä niinku väljyyttä ja tilaa niinku kaupunkeihin ja muihin, jossa saisi sitten toteuttaa itteensä. Se olisi musta niinku äärimmäisen tärkeää. Tai aika pienet piirithän Helsingissä on, että kyllä sä kuulet, jos joku alkaa rakentaa jotain jonnekin. Niin tulihan tästä niin kuin mentyä ohi ja katsoa, kun kaverit täällä grillasi ja laittoi tossuun toiseen eteen ja rakenteli alkuun. Jotenkin vei mukana ja siihen lähti aika syväänkin jossain vaiheessa tavallaan. Se oli koko elämä, pari kesää. Jotka vastaa tästä musiikista alla, niin kyllä se niin pakottaa itse jotenkin vähän liikkumaan. Kyllä se on sen verran. Piti opetella hitsaa ja piti opetella tekemään maatöitä ja piti opetella tekemään betonia ja raudottaa ja kaikkea, eikä ollut oikein mitään tehnyt aikaisemmin, niin se kaikki se tavallaan se uutuuden viehätys myös, että käyttää tai isoja työkaluja tai moposaa, mitä ikinä käyttänyt, niin kaikki on niin kuin, se jännähän se on, niin kuin pääsee tekemään. Tullaan aikaisin aamulla tänne ja porukka vetelee hanskoja käteen ja lyhyen työkalut tuohon ja siellä on joku valu valmiina ja sitten tulee betonit mestoille ja aletaan valaamaan ja ikinä oikein tiedät, mitä sitä päivästä tulee ja kuinka kauan se kestää ja kuinka paljon porukkaa, niin se on aina se semmoinen pikku arvaamattomuus ja semmoinen tietynlainen vapaus, että silloin kun me tehdään töissä hommia, niin sitten se pitää olla niin kuin särmää ja viimeisen päälle ja kaikki pitää olla kunnossa, niin täällä se ei nyt ole niin justiinsa, kun ei tavallaan mikään rakennusmääräykset hirveästi määrää meitä täällä, niin sehän täällä on mukava, kun saa niinku vapaasti toteuttaa itsensä. Pistät itsensä likoon ja muut pistää itsensä likoon ja kaikki tulee siihen yhteen ja sitten se yhteinen käenjälki on se, mitä siihen jää. Ja sitten jää semmoinen helvetin monumentti siihen, että no niin, nyt me tehtiin tommonen ja se on siinä. Löyhä yhteenliittymä, kaikkea tämmöisiä satana hölmöjä, jotka sitten vaan unelmoi jotain tyhmää ja sitten tehdään vaan ja sitten tulee jotain. Niin sehän tässä on mahtavaa. Täällä on ollut aina se mentaliteetti, että ne, jotka tekee, ne tekee mitä ne haluaa. Eli ei silleen, kukaan ei ole koskaan saanut määrätä. Siihen ei ole annettu mahdollisuutta, että jos ei ole tullut oikeasti vääntää rautaa tai piikkaamaan tai mitään muuta, niin ei sulla ollut sitten tavallaan mitään sanaa siihen myöskään, mitä tänne tulee. Siinä on myös ehkä osittain se syy, miksi täällä on halunnut olla, koska on niin kuin halunnut myös tehdä tätä eniten itselleen, niin sitten sillain on halunnut ehkä kuokkiakin vähän enemmän. Niin kuin tavallaan kaikki tuki, mikä tulee skeittauksilla, sen niin kuin edistäminen on niin kuin mun mielestä tärkeää ja se on niin kuin silleen, että totta kai mä haluan olla mukana siinä tekemisessä ja sitten kun mä itse teen tai saan auttaa ja mitä ikinä, niin sitten on mukavampi skeitata sitä paikkaa sen jälkeen, kun sä oot itse omin kätöisissä tehnyt siellä jotain. Mä nyt aluksi ujostutti tänne tulla, kun täällä oli setiä täynnä penkit silleen. Ja sit mä tuun tänne yksin silleen pikkutyttönä ja kaikki tuijottaa ja kukaan muu edes keittaa. Ja sit mä vaan vedän jotain tuommoista nännii tosta edestakas silleen paskat housuissa. Niin on se meininki muuttunut siitä silleen tosi paljon. Se, että opettelee skeittaa tämmöisessä paikassa, niin kyllä silleen kaikki antaa siitä respektiä ja silleen.
No, Suvilahti on aina ollut itselle tosi tärkeä paikka ihan vaan niin kuin sen takia, että täällä on niin kuin semmoinen ilmapiiri, minkälaista toivoisi tavallaan, että skeittauksessa olisi vähän niin kuin aina. Että se on vaan sellaista niin kuin rentoa kavereiden kanssa hengaamista ja sitten, että kaikki niin kuin kannustaa toisia. Tämä on ainakin muokannut tosi paljon mun skeittausta siihen suuntaan, miltä se niin kuin näyttää nykyään tai silleen, mitä niin kuin tykkää skeitata. Sillä täällä on vaan tosi kiva skeittaa. Ei missään Helsingissä pääse näin kovaa, mitä pääsee täällä sillä, että sä voit vielä tehdä jotain trikkejä. Kun saa sen yhden jutun ja toi kaari on niin paha, niin tulee sille ekstra hyvä fiilis. Tää ei oo mikään hallin miniramppi tai joku hertsikan mini. Et jos me tekee tohon rockireveltin, niin kyllä se on kova juttu sillä oikeesti. Aina kun on sillä, että Suvilahteen, no niin, kiva mennä Suvilahteen. Ihan vaan viettää aikaa, ei tarvitse välttämättä tulla skedeen. Täällä on friendit, se on tärkeet. On alkanut skeittää paljon kovempaa ja pitänyt skeittää vähän enemmän näitä kaaria. Ei aiemmin oikein osannut, mutta nyt kun on muutaman vuoden täällä skeitannut, niin oppinut syömään enemmän paskaa. Tämä paikka on tavallaan muovannut omaa skeittausta siitä samalla, kun on itse muovannut tätä paikkaa. Tämä antaa niin paljon vieläkin haasteita, että sitten jotenkin niin kuin kokee, että ne haluaa aina tulla uudestaan ja uudestaan repimään itsestään mehut irti ja ehkä niin kuin tutkimaan tätä mestaa sellaiselle, että vaikka tätä on itse ollut rakentamassa, niin tästä ei tiedä vieläkään kaikkea. Semmoinen kummallinen mysteeri, mikä niin kuin pitäisi ratkaista jotenkin. Ja tavallaan ei halua, että se koskaan ratkee lopullisesti, koska niin kuin aina pitää olla jotain uutta, mitä löytää täältä. Joo, ihmeellistä tuli kyllä ala. No, siinä oli spraykannu, siinä oli alku ja mittanauha ja sitä piirrettiin tuohon ja moni ihmetteli, että mitä ihmettä teette silleen. Ai oikeesti meinaatte tehdä altaan tähän? Sitten me oltiin, että joo, totta kai tehdään allas tähän. Et se oli ehkä se sekamelskan keskeltä saatiin tommonen aikaiseksi, niin kyllä se oli aika ihmeellinen juttu. Ja eihän sitä itsekään alkuun oikein ymmärtänyt, että jos tohon vetää viivan, niin sit yhtäkkiä on niin paljon innostunutta porukkaa, että ne vaan niinku lapioi siihen sitä hiekkaa. Oli myöhäinen syksy, oli varmaan niin aika sama ajankohta lokakuussa kuin nyt ja vähän kylmä jo. Sitten tuli oikeasti kunnolla porukkaa tänne ja sitten tyypit oli tehnyt niin tietenkin muotitukset kaikki valmiiksi ja sitten saatiin betonia tänne ja ruiskutettiin tuo koko bowli kerralla. Et tietenkään ei pohjia eikä hyllyjä tehty, mutta kaikki kaaret kerralla. Ja niin tavallaan, että koko bowli yhdellä valulla, niin sehän oli ihan maagista, pystyttiin tekemään. Siinä oli aika monta ätäkkiä päällä, että miten se tulee siitä ja vähän riitaa ja tulta ja tappuraa ja kaikkea muuta siistiä, mutta siis vaan ihan pelkkää intohimoa sille jengille, että kaikki vaan halusi, että se onnistuu. Me saatiin se jotenkin ihan minttiin se kaato siinä ja pari ehkä remppaulutta oli otettu siinä ja konkoiltiin menee siellä pimeässä teltassa ja seuraavan päivän katsottiin, että oltiin tallattu ne kaadot ihan pilalle. Aina pitää tehdä kaikki härvelit isommaksi ja sitten kun on kuitenkin semmoinen nörtti, että ei uskalla skeittaa ihan noita isoimpia, niin sitten on aina muuttunut vähän vaativammaksi tää paikka, että niinkö... Yes!
pieni pelko perseessä aina, että jos ei tää nyt käy joka päivä tai ainakin pari kertaa viikossa, niin, niin kuin tosi helposti tavallaan unohtaa, kuinka tää saattaa rankasta ja hyvin helposti. Että... Tämä on kuitenkin aina vaikea parkki tai silleen, ettei tästä ikin tule helppoa. Että täällä on kyllä niin kuin haasteita riittää varmasti jokaiselle silleen, tasosta katsomatta. Katsotaan, että ei jumalauta, että voiko noinkin skeittaa täällä. Että sehän niinku, se, että kun näkee, että nuoret kehittyy ja sitten just sehän siinä oli niinku tavallaan alussa se ajatuskin, että ei ole tämmöisiä skeittiparkkeja, mikä on vähän tämmöisiä niinku jyrkempää kaarta ja vähän vaativampaa ja vähän pelottavampaa mestaa, että saa semmoista tehdä, niin sitten on mahtavaa nähdä, kun porukka oikeasti skeittaa. Se on varmaan se niinku hieno juttu. Ja tälleen vanhana käppänä, niin kun aika on niin rajallista ja sitten jotenkin haluaa kuitenkin niin kuin maksimoida sen skeittauksen, niin sitten kun siihen on mahdollisuus, niin se jotenkin tosi harvoin lähtee etsimään mitään kultasuonta mistään muualla, kun tietää, että sateenkaarihan se laskeutuu tänne Suvilahteen kuitenkin. Aikaisemmin skeittaassa on ollut paljon sitä, että kuunnellaan, että joku valittaa, että menkää pois täältä ja muuta, niin täällä on kyllä saanut pitää meteliä ja kaikkea tehdä niin kuin huvittaa. Ei ole kukaan tullut valittaa. Aina jengi riitti intoa siihen, että jos joku alkaa sahaa flättiä, niin sit täällä aletaan olemaan ja sitten tätä aletaan tekemään. Että niin et ei ollut semmoinen, että ei sitä voi tehdä. Tai ei ollut, niin kuin, se tuntuu, että missään vaiheessa ei ole tullut semmoista, että ei se ole mahdollista, vaan niin kuin, parin niin kuin, ison valun jälkeen niin kuin, kaikilla on semmoinen, että me voidaan tehdä täällä ihan mitä me halutaan. Ja me voidaan mogata ja me voidaan rakentaa se uudestaan. Ja silleen, niin kuin, vain taivas on rajana loppupeleissä, että joo, okei, meillä on nämä tontirajat, mutta että niitäkin voi varmaan vähän venyttää. On opittu tehdessä aika paljon ja on kyllä mogailtu, mutta tavallaan kaikki se kuuluu siihen tekemiseen. Että mikään täällä ei ole täydellistä, mutta ei mikään täällä kuulukaan olla täydellistä. Voidaan katsoa sitä monelta kantilta, että miten se on muodostunut, niin ei ole montaa paikkaa, mitkä on muodostunut tälleen. Ja skedejät on tehnyt se itselleen, että se on vastaa sitä tilausta, mikä on ollut jotenkin leijunut vaan ilmassa ja sitten se on jotenkin saatu tällaiseen konkreettiseen muotoon. Niin, joku on varmaan elänyt jotain Amerikan unelmaa, jolla ei ole oikeasti tylsä duuni, on halunnut tehdä jotain kivaa ja joku on ehkä halunnut tulla juopottelemaan tänne porukalle ja se betonijuttu on ollut siinä sivussa, mutta sitten taas kourallinen, tai oikeastaan kaksi kourallista ihmistä on tällä alalla töissä, toimii yrittäjinä ja työllistää useita ihmisiä, tekee oikeasti niin kuin isoja projekteja ja se on vaikuttanut suuresti siihen, että niitä parkkeja on ympäri maata. Näyttö siitä, että jos tarpeeksi innostunutta porukkaa vetää hynttyyt yhteen, niin tämmöistä voi tapahtua. Edelläkävijä häntä on niin kuin koko luokassaan, et ei näin isoja paikkoja ole muualla. Ja se, että tässä ei ole suoranaisesti jotain, niin kuin, että kaupungin rahoitusta ei ole taustalla, että on, niin kuin kaikki on tavallaan itse järjestettyä. Tuonut skeittareita hyvällä tavalla kartalle siinä, että niin kuin skeittarit on
vetänyt hynttyyt yhteen, että me ei olla vaan niitä, jotka käyttää kaupunkia hyväkseen, vaan me ollaan niitä, jotka myös kanssa tekee aika paljon omia asioita. Me ei jäädä odottaa, että joku tekisi meidän puolesta välttämättä kaiken vaan. Monella muullakin on nälkä kasvanut syödessä, että aina kun sä saat jonkun valmiiksi, sä pääset vähän skeittaa sitä, niin kun sä tuut siitä uudesta härvelistä ulos, niin sä mietit saman tien, että mitä siinä pitäisi olla seuraavaksi vastas. Mullahan on vaan mielipiteitä, että miten tämän paikan kanssa tulisi toimia. Mä en ole siis, en valitettavasti tässä yhteiskunnassa minkään sortin päättäjä. Et me voidaan, me jotka tätä niinku käytetään ja me jotka tätä, tai ylipäänsä ihmiset, jotka tästä kulkee ohi ja tykkää tästä, niin nehän voi vaan tavallaan oman äänensä nostamalla niin yrittää puhua tavallaan niin kuin ihmisiä tai päättäjille, että tämä olisi tosi tärkeä säilyttää. Suomalaisen rullalautailu rakentamisen kulttuuri on startannut täältä. Ilman tätä parkkia niin ei olisi mitään noita kaupunkien isoja parkkeja. Ilman tätä parkkia ei olisi tämmöistä yhteisöä. Jos tämä parkki tästä lähtee, toivottavasti ei, niin kyllä tähän ainakin joku semmoinen parkkihenki jää, mikä kummittelee toivottavasti tulevaisuudessa tässä. Sitä mä ainakin toivon niin kuin minimissä. Toitotetaan semmoista omaa aloitteisuudesta ja omaa lähtöisestä ja käyttäjälähtöisyydestä ja yhteisöllisyydestä ja siitä, että luotaisi semmoisia kaupunkitiloja, missä kaikki on tervetulleita. Ja sit se yleensä jää semmoiseksi joksikin ihan vitun bullshit sanahelinäksi, että tehdään johonkin ostoskeskukseen joku vapaa kaupunkitila, jossa joku käy naputtaa tai läppäriin, niin että vittu get out of here, että mikä vittu vapaa kaupunki sulla on kaupallisessa SRV jossakin redissä, niin sehän on niin ihan vitu höpö hommaa. Että minusta niin just tämmönen homma on sitä kaupunkikulttuuria, joka luo ja joka niin päästää nuoret tekemään. Ja niin jos tämä koko kaupunki on vaan tuommoista samanlaista lasitaloa, niin en mä tiedä kuka täällä enää jaksaisi asuutta sille. En minä ainakaan. Ulkopuolisesta voisi ehkä ajatella, että nuo ton näköiset tyypit tai silloin varsinkin nuorempana vielä, niin ettei saa mitään aikaiseksi. Ja sitten katsoo, mitä on saatu aikaiseksi ja just vaan sillä, että ketään ei ole pakotettu vaan. Johon tää on ihan uskomatonta. Hyvässä hengessä niin kuin kaikki haluaa vaan niin kuin rakentaa parempaa skeittiparkkia, parempaa paikkaa ylipäätänsä. Että onhan tämä muutenkin kuin skeittiparkki. Tämä on oma pikku vapaa kaupunki. Odotan välttämättä sitä, mitä trikkejä täällä saa tehtyä tai kehittymistä, vaan sitä, että täällä saa vaan olla ja elää, koska se on kaikista parasta. Tai silleen, että tänne voi aina tulla milloin haluaa illalla aamulla ja yleensä ainakin kesällä täällä on aina joku. Vaikka mä edes tulisi tänne skeittaamaan, niin mä voin tulla tänne ja mä tiedän, että täällä on muita kavereita. Täällä on niin kuin erittäin hyvä olla muutenkin.
kuin vain skeitata. Ja tietysti erittäin hyvä skeittipaikka. Haaste ei lopu ikinä kesken. Jollekin se voi olla vaikka joku mökin sauna, mihin ne menee rentoutumaan. Siellä on aina joku samanlainen tunnelma, mutta itselleen se on just... Tää ehkä edustaa sellaista. Nähnyt sitä monimuotoisuutta, se on niinku ehkä se... Se merkitsee mulle aika paljon itse asiassa koko niinku elämän valintoihin. Niin on tää tehnyt paljon muutoksia siihen, niin kuin, että mä ajattelen avoimemmin jotain tietynlaista kohtaa, mitä aikaisemmin ennen tätä. Tää on niin kuin avannut silleen tosi paljon asioita. Kukaan ei ole yksin tehnyt mitään ja kukaan ei olisi tämänkaan yksin mitään. Tavallaan se tästä mestasta tekeekin niin tärkeän, että on ollut yhtä seikkailua tavallaan koko ajan tämän kanssa. Mulla on ollut ihan äärettömän hauskaa täällä kuitenkin aina ja jotenkin niin kuin se, että on itse rakennettu hobbittimaa, että jotenkin mitä kaikkea täällä on nähnyt ja kaikkea, niin ei silleen, en mä kyllä vaihtaisi hetkeäkään pois. Ollaan päästy luomaan jotain tämmöistä, niin onnellisuus se kai on siinä niin kuin päällimmäinen tunnetila.